kysymys on visiiriruokinnasta. Eli perinteisesti ruokintapöytään rakennettu navetan sisälle, navetan keskelle ja lehmät ruokittu sinne. Mutta tässä on nyt sitten toinen vaihtoehto siihen, eli rakennetaan navetan ulkoseinille tällaiset ruuhet, avattavat ruuhet ja seosrehuvaunuja ja raktoria ei ajetakaan navetan sisälle, niin kuin perinteisesti tehdään, vaan ruokinta tehdään navetan ulkopuolelta. Tähän päädyttiin, tähän visiiriruokintaan sillä tapaa, että 2003 suunniteltiin ensimmäistä suurempaa laajennusta ja Jounilta saatiin tämä idea ja käytiin katsomassa jossain tilalla sitä ja se rupesi kiinnostamaan ja tehtiin laskelmia näistä kustannuksista ja huomattiin, että siinä merkittävästi säästetään rakennuskustannuksista ja tosiaan nämä ensimmäiset kokemukset, viljelijäkokemukset oli hyvät ja sitten uskallettiin tehdä tämä päätös. Visiiriruokintaa on ollut kehittämässä, no Jouni tietenkin on se pääpukari tässä hommassa ja keksijä, systeemin keksijä, mutta meidän tilalla on sitten kans ollut nämä kolme eri versiota. Ensimmäinen versio, jota muutettiin sitten paineilmakäyttöisestä hydrauliseksi ja toinen versio tehtiin tästä kasvihuonetekniikalla niin kuin tilalla. Ja tämä kolmas versio, niin Raitilan Sami tekee sen ja Dairytech myy sitä. Että tällaisia tahoja siinä on ollut mukana. No visiirin toimivuudesta sen verran, että, tai ongelmista, että ensimmäinen versio avautui paineilmalla ja siinä oli ongelmia pakkasjaksolla, että se pieniin putkiin niin tiivistyi vettä ja silloin niitä jouduttiin sulattelemaan ja siinä oli ongelmia, että silloin sitten se muutettiin hydrauliseksi tämä aukeaminen, niin se korjaantui sillä. Ja ehkä ensimmäisessä versiossa oli tässä lujuudessa, oli kans jokin verran ruuhen kestävyyden kanssa. Ja kumilaatujen kanssa oli hiukan ongelmia, että tuli sellaista kumia, että se hapertui liian nopeasti. Mutta näihin kaikkiin on sitten löydetty ratkaisut. No visiiriruokinta on tullut jäädäkseen ja ehkä me voimme kokeilla jossain vaiheessa, että me tyhjennetään joka aamu tuo ruokintapöytä, kun tähän asti me ollaan syötetty sitä pöytää tyhjäksi. Me voidaan tehdä tällaista kokeilua siinä mahdollisesti, että saadaanko me lisää maitoa vielä sillä konstilla. Visiiriruokintasysteemissä on kysymys siitä, että ape jaetaan traktorilla rakennuksen ulkokautta rakennuksen reunalla olevaan kouruun kääntyvän seinän kautta. Idea tuli siitä, että oli siis vuonna 1998 oli tämmöinen arkkitehtikilpailu, mihinkä mä kehitin semmoisen ajatuksen, että voisiko niin kuin jakaa seosehun menevättä niin kuin rakennukseen sisälle ja sitten siihen tosiaan tein semmoisen karkean ajatuksen ja sitten kilpailun raati tykkäsi ideasta ja sitten kovasti kannusti jatkokehittelyyn ja siitä sitten se asia niin kuin lähti eteenpäin. No ainahan kehityksen kanssa on ongelmia. Lähinnä siinä oli juuri se, että pystyy ratkaisemaan semmoisia uusia, kun kehittää jotain uutta toimintaa tai uutta tapaa, miten tämä systeemilaite toimii, niin se, että sä saat sen pelaamaan niin kuin sä oot halunnut ja suunnitellut, niin aina on semmoista jatkuvaa säätöä ja se ei aina niin kuin kerralla mene sukkana maaliin. Että sitä pitää työstää ja yleensä ne on just niitä uuden mallin tavallaan tämmöiset launchaukset ja käyttöönotto, niin se on se aina se kaikkein niin kuin vaikein vaihe tuossa prosessissa. No varmaan siis se, minkä olen aika iso osasyyllinen, on nämä navettoiden verhoseinät. Eli 2004 talvella olin tuolla Kanadassa 30 navetassa kovilla pakkasilla ja totesin, että verhoseinät-systeemi toimii siellä ja mietin, että miksi se toimisi täälläkin. Ja sitten muutamalla tilalla, muun muassa tämä tila oli yksi niistä pilottikohteista, jossa verhoseinää kokeiltiin ja todettiin, että se on ihan hyvä systeemi. Se on ehkä semmoinen niin kuin selkeä asia. Ja sitten nyt ehkä tämä uusi juttu on sitten se, että olen tässä tosiaan uuden yrityksen perustanut, missä sitten kehitellään tämmöistä robottinavetan suunnittelua ihan tämmöisellä uudella tavalla, mikä huomioi työrutiinit. Sitä tietysti
ihan tarkkaan ei tiedä, mutta varmaan yleisesti niin tämmöiset parrettomat ratkaisut varmaan jossain määrin tulee kehittymään, eli tulee tämmöisiä erilaisia kuivike-kompostipohjasysteemiä voi tulla, mutta toki kehitys aikalailla pyörii varmaan näiden parsien ympärillä. Varmaan ehkä Suomessa niin parsien nämä pohjarakenteet, että mennään niin kuin parsi petien vaihtoehdoksi tulee hiekkaparret ja nämä syökuvikeparret, ne on varmaan niin kuin Suomessa on niin kuin tulevaisuutta. Ylipäätään navetat niin kuin kevenee edelleenkin ja ehkä jopa viileneekin ja ennen kaikkea välenee niin, että saadaan niin kuin niistä mahdollisimman niin kuin hyviä lehmille, että lehmät lypsää paljon. Ja sitten taas toisaalta sitten se, että tämä työn tehokkuuden niin kuin, niin maksimaalinen hyödyntäminen, niin se on myöskin semmoinen tulevaisuuden juttu, että navetoista pitää niin kuin saada enemmän irti. Lehmistä pitää saada vähän enemmän maitoa ja työntekijöistä pitää saada myöskin vähän enemmän lisää irti.